Kiitoksia. Ja Liisa Murto Näköammaisten keskusliitosta. Mä olisin toivonut vähän jonkunnäköistä tarkennusta tämän sosiaalihuoltolain ja vammaispalvelulain niin kuin yhdessä soveltamiseen. Eli miten käytännössä esimerkiksi just joku asumispalveluiden osalta, kuljetuspalveluiden osalta, nehän on ne määritelmät, miten siellä on, niin miten käytännössä sitten se soveltaminen ja miten ne rajapinnat menee? Joo. No niin, hyvää huomenta minunkin puolestani, vaikka olen Jaana Huhtaja STM:stä. Vastaan siellä noista vammaispalveluista pitkälti ja ollaan tehty tässä pitkin matkaa yhteistyötä toki paljon tämän sosiaalihuoltolain valmistelussa. Tuon Liisan kysymykseen, niin nämä on kysymyksiä, jotka varmasti hakee vielä tässä soveltamisen ohjeistuksessa paikkaansa. Meillähän on ymmärtääkseni tarkoitus laatia ohjeistusta tästä, vai? Joo, Virvo sanoo kohta lisää. Näihin mennään silloin. Mutta niin kuin tuossa oli, siis lähtökohtahan on se nykyisellään, että eihän vammaislainsäädännössä ole mikään muuttunut. Ei vammaispalaissa eikä kehitysvammalaissa, että niitä sovelletaan niin kauan kuin ne lait ovat voimassa toissijaisina lakeina, jolloin vammaispalvelulain 4 pykälän 1 momentin mukaisesti ja samoin kehitysvammalain 1 pykälän mukaisesti, jos ei muun lain nojalla saa riittäviä ja sopivia palveluita. Se on eri asia, miten tätä soveltamisalaa tarkennetaan sitten uudessa vammaislainsäädännössä, koska se riittävä ja sopiva ei ehkä ole kauhean toimiva aina, kun sosiaalihuoltolaki tarjoaa nyt hyvin laaja-alaisesti näitä palveluita. Mutta kyllä tämä, niin kun, ja niin tuossa kuljetuspalveluihin, liikkumista tukeviin palveluihin, mihin eilenkin viitattiin, niin kyllä se nykyisellään sitten on pitkälti sitä vaikeavammaisuuden arviointia, niin kuin se on ollut tälläkin hetkellä. Mutta lähtötavoite tällä uudella sosiaalihuoltolain sääntelyllä on turvata nyt niiden henkilöiden liikkumista, joilla on vaikeuksia liikkumista, jotka eivät voi käyttää niin kun pelkästään sinällään julkista liikennettä, vaikka se olisi esteetöntäkin. Niin silloin turvata heille sitten niillä keinoin varmasti pitkälti, kun nykyäänkin on sosiaalihuoltolain mukaisesti turvattu, mutta myös sitten näillä lisätukimuodoilla, joita on. Mutta siinä nyt varmaan esimerkkinä voidaan todeta ikääntyneet henkilöt, joilla on, tai iäkkäät henkilöt, joilla on sen iän mukanaan tuomaa toimintarajoitetta, joiden toki täytyy päästä myös liikkumaan ja osallistumaan, koska jos he jäävät sinne 4 seinän sisään, niin se aiheuttaa taas moninkertaista muuta palvelutarvetta. Mutta Virva varmaan voi sanoa tuosta. Ja sitten tietysti tähän vielä, että miten se tehdään, niin kyllähän se siitä arvioinnista lähtee sitten ja edellyttää tietysti sitä osaamista, että ei mahdollisimman sujuvaksi ja joustavaksi. Itse näkisin, että se prosessi täytyy pystyä luomaan, jotta niin kuin ihmisiä ei tässä alkuvaiheessa jouduta niin kuin ikään kuin siirtelemään toisen lain piiristä toiseen. Joo, sen verran vielä täydennä, ettei ehkä sanomatta, että me tosiaan ollaan tekemässä ministeriössä soveltamisopasta, johon on tarkoitus avata niitä kysymyksiä, jotka teillä kentällä eniten herättää ja hakea niitä esimerkkejä. Eli sen takia myös näillä koulutuskierroksilla ja muutenkin toivomme sähköpostia ja palautetta, että mitkä on niitä asioita, jotka joihin haluaisitte vielä tarkempia määrittelyjä. Et toki paljon jää kunnille sinne tilanteeseen sovellettavaksi, että laki ei pysty antamaan niin yksityiskohtaisia ohjeita, että kuka, minkälaisessa yksittäisessä tilanteessa joku on esimerkiksi erityistä tukea tarvitseva henkilö, jonka katsoin, että tuolla kysymyksissä seinällä aika paljon puhututti vielä. Et se on sellainen asia, joka vaatii teille siellä kunnassa keskustelemista ja sitä, että mikä se meidän kunnassa, miten me nähdään se, mikä tästä asiakasryhmästä on niitä erityistä tukea tarvitsevien palveluiden määrä, tai miten jotakin muuta yksittäistä pykälää aletaan soveltamaan, että se vaatii sen yhteisen keskustelun. Mutta se ydinajatus on kuitenkin, että sosiaalihuoltolaki on se yleislaki, sen perusteella lähtökohtaisesti toimitaan, ja sen pitäisi vastata niiden kuntalaisten perustarveisiin kuin normaalitilanteessa. Että erityislait tuo siihen sitten sen lisän, jos tällä yleislailla ei pärjätä tarpeeksi pitkälle. Mutta laittakaa kysymyksiä, ja mä näitä poimin tästä kaikkia, yritetään siinä oppaassa, joka on siis tarkoitus, että kevään aikana valmistuu, niin siinä olisi konkreettisemmin kohta kohdalta näitä neuvoja. Todennäköisesti aika paksu nivaska on tulossa teille sitten jossain vaiheessa luettavaa, mutta tuntuu, että se kenttä kaipaa, että tässä on niin isosta muutoksesta kyse. Onko siellä kysymyksiä vai otetaanko viestiseinältä, että Virva jo yhteen viestiseinällä olevaan kysymykseen vastasi, eli tuolla on siellä. Tämä
Tanja Salisma kehitysvammaisten tukiliitosta. Jatkaisin ihan vähän vielä tuosta Liisan hyvästä kysymyksestä. Meillä on jo kerinnyt aiheuttaa hieman hämmennystä tämä, kun sosiaalihuoltolain osalta on tullut voimaan tämä säännös lapsiperheiden välttämättömästä kotipalvelusta, ja vastaavaa palvelua on voinut saada joissain kunnissa ainakin kehitysvammalain alta. Ja kehitysvammapalveluthan on lähtökohtaisesti maksuttomia, ja sitten taas sosiaalihuoltolain nojalla voidaan periä palvelusta maksu. Vammaisjärjestöt lausunnoissaan aika yksimielisesti taisi pyytää, että sosiaalihuoltolakiin, kun siellä on tämä asiakkaan edun arviointia koskeva pykälä, olisi mainittu siellä nimenomaisesti palvelusta aiheutuvat kustannukset. Nyt niitä ei siellä ole. Hallituksen esityksessä on jotain sen suuntaista mainintaa, mutta toivoisin tästä nyt niin kuin molempien lakien valmistelijoilta näkemystä ja ennen muuta sitten soveltamisohjeisiin hieman tarkempaa tietoa, että kun tämä on tässä jo tosiaan tammikuun aikana kerinnyt nostaa kysymyksiä. Eli se, että eihän ole muuttunut tässä suhteessa mikään, meillä on kuitenkin voimassa asiakaslaki asiakkaan edunmukaisesta asian ratkaisemisesta ja myös esimerkiksi perus- ja ihmisoikeusmyönteinen laintulkinta. Kiitos. Joo, kiitos Tania kysymyksestä. Tästä me ollaan keskusteltu, kun tästä on tullut kysymyksiä eri tahoilta. Nykyisellään tietysti tässäkin sovellettavaksi tulee, niin kuin tuossa diallakin näkyy, asiakasmaksulaki sellaisena kuin se on, ja siellähän on ne erityislainsäädännön mukaiset palvelut 4 pykälässä säädetty maksuttomiksi kehitysvammaisesta erityishuoltosta osittaista ylläpitoa lukuun ottamatta ja vammaispalvelulain mukaisen palveluasumisen erityiskustannukset, sitten eräitä lastensuojelulain palveluita myöskin muun muassa. Ja nämä on ne ainakin, jotka nyt ymmärtääkseni Anne-Mari Raassina korjaa ja täydennä mua, olet siellä paikalla maksuasiantuntijana, ja tästä käytiin tosiaan Lotankin kanssa keskustelua meillä, niin nämä on ne periaatteet, mitä sovelletaan, kun se lainsäädäntö on olemassa. Ja sitten tietysti tämä erittäin tärkeä asiakasmaksulain 11 pykälän säännös maksujen alentamisesta tai kokonaan poistamisesta niillä perusteilla, joita se se säännös asettaa. Mutta siihen mä en nyt valitettavasti oikein uskalla ottaa kantaa. Anne-Mari, täydennä, jos osaat, kun sehän ei ole siellä todellakaan sen asiakkaan etulistauksessa pykälässä mukana, mutta näiden yleisten soveltamisperiaatteiden perusteella toki, niin ainakin nykyisellään tämä menisi näin. Eli jos ne on säädetty maksuttomiksi erityispalvelut, niin silloin ne on tietysti, esimerkiksi tämä lapsiperheen kotipalvelu osana erityishuoltoa voisi olla silloin maksutonta. Haluatko Anne-Mari sanoa jotain? Ei, eli sieltä Jaanalta tuli hyvin. Otetaan vielä sitten viimeiseksi kysymykseksi tuolta seinältä, niin jos Marjo pystyy tuohon lastensuojelun pilkotusta rakenteesta sanoa jotain. Joo, kiitos. Siellä suosituksessa puhutaan myöskin tästä palvelukokonaisuudesta, kuten kerroin siitä laajemminkin sosiaali- ja terveydenhuollon palvelurakenteen uudistuksessa, että siellä kiinnittää siihen palvelukokonaisuuteen huomiota, niin siellä suositellaan, että tulee kuntien kiinnittää huomiota siihen, että työntekijät eivät tarpeettomasti vaihtuisi näissä työn vaiheissa, vaan mieluummin työntekijä pysyisi samana näissä eri asiakkuuden vaiheissa. Eli emme sinällään ole suosittamassa tätä pilkkomista esimerkiksi alkuarviointiin, avohuoltoon, sijaishuoltoon ja näin poispäin. Myöskin haluaisin sen sanoa noihin viestikentän tai viestiseinän asioihin, että siellä myöskin puhutaan siitä, että kuinka pitää myöskin sovittaa yhteen lasten ja aikuisten palveluita ja kiinnittää huomiota toki tuohon vanhempien tukeen. Hehän sitä, kuten ihan sanoman esitykseni aloitin, niin he ovat niitä, joilla ensisijainen vastuu lasten hyvinvoinnista on, ja se on toki tärkeää, että vanhemmat voisivat hyvin. Jos mä voin vielä täydentää, että tuohon Marjon esitys toi erinomaisesti äsken jo esiin sen, samoin kuin Virvankin sen, että mitkä on nämä keskeiset yleislainsäädännön periaatteet lasten ja perheiden kohdalla, ja niitä nyt sitten vahvistetaan sosiaalihuoltolain kautta, ja miten se on sitten, miten tavallaan niissä erityistilanteissa sitten ne tavoitteet tukee just lastensuojelulain lähtökohtia. Ja tämä ihan sama ajatus meillä on tuossa vammaislainsäädännön uudistamisessa hyvin vahvana, johon eilen myös viittasin jo, että lasten ja nuorten ja myöskin heidän perheidensä asemaan kiinnitetään siinä erityisesti huomiota, erityisesti lapsen näkökulmasta, lapsen edun toteutumisen turvaamiseksi, jolloin tietysti perhe ja läheiset kuuluu siihen väistämättä mukaan.
mutta lähtökohtaisesti tietysti niin kuin yleiset palvelut turvaa niitä perheen palveluita nyt etenkin sitten vahvistettuna, niin myöskin hyvin, toivon mukaan paremmin kuin nykyisellään. Ja sitten tuosta oli vielä joku tuolla viestisenellä, taisi olla yksi kommentti siitä muiden aikuisten perheenjäsenten kotipalvelusta. Jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin toki siihen on oikeus ja se on ennallaan. Ja pitäisi toteutua tarpeen mukaisesti, kun se on tarvelähtöisyys. Tässä on lihoutalaisuus nyt hyvin vahva, mutta erityisesti tämä vahvana subjektiivisena oikeutena nyt säädetty kotipalvelu on lapsiperheille tarkoitettu. Niillä edellytyksillä ja kriteereillä kuin laissa on. Kiitoksia aamupäivän puhujille. Tuolla lukee, että kysymyksiä on tullut niin paljon, että me ei pystytä niitä nyt käsittelemään, mutta ne menee puhujille, että saatte sitten materiaalia siitä. Nyt on kello 12, alkaa tämä lounas ja kestää 13.30, ja siinä on samalla tarkoitus tutustua messuihin. Eli tapaamme sitten taas 13.30 täällä. Hyvin katsotaan.